Rakennusliike Koivukoski Oyltä haastattelussa Tapio Kankkonen. Tervetuloa Mansen Mörinöille. Kiitoksia oikein paljon. Ensimmäistä kertaa. Ensikertalainen. Miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Viime vuonna tähän samaan aikaan me oltiin perinteisellä hiihtoretkellä tuolla Keski-Euroopassa ja en siksi päässyt. Kuulin seuraavalla viikolla, että oli ollut 10 000 kävijää täällä näin ja totesin, että olen jäänyt paljosta paitsi. No mutta nyt otetaan tänä vuonna sitten se kiinni. 2 päivänä perjantai ja lauantai saan olla täällä messuosastolla. Kuulostaa hyvältä. Te olette rakentanut kummatkin kiinteistöt tänne Real Parkkiin. Kerro vähän siitä projektista. Joo, nämä on tosiaan Rakennusliike Koivukosken rakentamia nämä kiinteistöt. Ensimmäisenä tehtiin Rakennusliike Koivukosken toimesta Real Park Oyn Real Machinery, joka on noin 4500 neliön kokoinen korjaamo, näyttely ja toimistorakennus. Ja projekti meni ilmeisesti kohtuullisen hyvin, koska olimme tyytyväisiä ja saimme luvan jatkaa, eli tässä juuri valmistuneessa kiinteistössä, Kiinteistö Oy Realgateissa, on sitten lähes tuplasti enemmän tilaa, eli 7070 neliöä, ja tila on lähes täyteen tällä hetkellä. Vuokrat, oliko näin, että ehkä 1 tila on vapaana, eli erinomaisen hyvä tilanne sekä rakentajalle että kiinteistön omistajan kannalta. Just näin, ja täällä näyttää erityisen hienolta. No kiitoksia. Nämä on tietysti tämmöistä tilaa, mikä täytyy olla tietyllä tavalla muuntojoustavaa, täytyy noudattaa kaavamääräyksiä ja sitten kun tätä lähdettiin rakentamaan, niin tästä kohteesta oli muistaakseni noin 50% varattuna, eli emme oikein tienneet kukaan mitä, kenelle, miten tehdään, mutta perustukset on tehtävä, runko on tehtävä, katto on tehtävä ja siitä se rakennus muodostuu. Mulla on kädessäni tällainen messutarjouslappu. Kerro vähän, mitä me nyt tarjotaan. Täällä on paljon halpoja hintoja. Joo. Meillä on ollut mahdollisuus varata rakennusliikkeenä Lempäälän kunnalta tästä Marjamäen yritysalueelta tontti. Ja olemme varanneet tontin ja messutarjouksena esittelemme uunituoreet suunnitelmat, mitä ajattelemme sinne rakentaa. Ja tässä vaiheessa meillä on suunnitelma, jossa on tämmöistä liiketoimisto myymälätilaa sekä sen lisäksi noin 2000 neliötä tämmöistä niin sanottua FlexSpace muuntojoustavaa yritystilaa. Ja tässä meillä on messutarjouksena nyt 100 neliön tila, jonka myyntihinta on 44 400, niin karvan alle 40 000 eli 39 960 €. Sillä pääsee noin 100 neliön liiketilan yritystilan omistajaksi. Miten kauan nämä tarjoukset on voimassa? Videot menee aika lailla reaaliajassa tonne nettiin. Siellä joku kiinnostunut katsoo, hei mä haluan hyödyntää tätä tarjouksen. Miten toimia? Joo. Tämä on semmoinen kysymys, mihin meidän täytyy sanoa, että heti kun me löydämme kiinnostuneita asiakkaita riittävä määrä, meillä kaavamäärä, että täytyy olla liiketilaa tietyn verran, niin tämä talo muuttuu sen mukaisesti. Ja tästä me ehkä voisimme sanoa, että tämä tarjous on voimassa huhtikuun ajan, jolloin me saamme kiinni siitä, että minkä tyyppisiä tiloja ihmiset on haluamassa. Haluaako he 100 neliöisiä vai 500 neliöisiä, jolloin me voimme sen mukaan tätä rakennusta muokata sitten. Kiitoksia paljon haastattelusta Tapio Kankkonen. Nyt jos siellä joku kiinnostuu, niin tiedät miten toimia.